Hyvää päivää. Olen Sami ja tämä otus tässä on assistenttini Tuomas. Tämä on Suomen julma luontoa, täynnä villipetoja ja armotonta korpeaa. Ja tämähän on... Koko perheen luontodokumentti Suomen kaunista luonnosta. Kyllä. Harmi, ettei Anton päässyt. Niinpä tosiaan. Tämä on koivu, eli Petula pentula. Koivuja esiintyy laajasti Euraasian alueella ja aina Aasiassa saakka. Koivu kasvaa yleensä 25 metrin pituiseksi ja rauduskoivu on Suomen kansallispuu. Tuomas, tule nyt sinäkin katsomaan. Näin on. Katsos vai, onpa siinä komea Picea apies. Eli metsäkuusi, eli kuusi. Se on aina vihanta, kuten muutkin sen läheiset havupuusukulaisensa. Euroopan kuusi voi kasvaa 30–45 metrin pituiseksi. Suomessa kuusi on korkein sekä pisin puu. Sen neulaset ovat 1,5–2,5 senttimetriä pitkät ja kävyt taas sen 10 ja 15 senttimetriä pitkät. Haluaisitko lisätä jotain? Kyllä. Haluaisin vielä muistuttaa, että kuusi on hyvin vanhaksi kasvava puu. Toisin kuin pajut, se kasvaa jopa 80–100-vuotiaaksi. Kuuset kasvavat villeinä Suomen metsissä ja suojelusauleilla, jotka suomalaiset ovat kauniisti, vapaasta tahdostaan ja luonnonsuojelu mielessä perustaneet. Kuusi on hyvin hieno puu. Näin on. Rakastan niitä. Tuomas, tiedätkös, mielelläni tekisi kalaa juuri tällä hetkellä. Savusilakka. Se ei ole persafluviatillis, eli ahvenlandeille. Ahven on Suomen kansalliskala. Ja myös Suomen yleisin kalalaji. Nuorempana ahven käyttää ravinnokseen pieniä planktoneliöitä. Ja vanhempana muita pienkaloja. Ahven on hieno kala. No, mutta jos nyt kuitenkin syötäisiin se sala. Jätä minuakin hieman. Maksaa. Kyllä särki on hieno kala. Niin on. Mutta ei se vedä vertoja tällaiselle kunnon savusilkalle. Jatketaan matkaa. Hyvä on. Katso Sami, vanhana myrnekologinahan sinä tunnet nämä formisidaet, eli muurahaiset. Kyllä, myrnekologina osaankin kertoa, että muurahaisia on Suomessa 60. Eri lajia. Olin juuri pääsemässä siihen. Muurahaisilla on kattava verkosto tämän suojapuolen alla. Aivan. Muurahaisilla on erilliset työläiset ja kuningatar, joka on ainut naaraspuolinen muurahainen, joka asuu varsinaisesti keossa. Naaras tuottaa munia ja työläiset suojelevat niitä samalla rakentaen uusia verkostoja. Aivan. Muurahaiset ovat kauniita eläimiä ja niitä on Suomessa noin 60. Eri lajia. Rakasta vähemmän, hoida enemmän. Katso, tarhapöllö. Varsin mahtava laji. Mutta kuules Tuomas, minkä eläimen nahkaa tuo sinun hattusi oikein on? Kuule Sam, tämä on revitty hienosta koiraeläimestä. Sudesta. Canis lupuksesta.
Suomessa susia on tällä hetkellä 205-215 kappaletta. Niiden elopaino on 20-75 kilogrammaa ja pituus hännän tyvestä päähän asti 120-140 senttimetriä. Sudet elävät kaukana pohjoisissa metsissä. Ne ovat uhanalaisia ja hyvin vihattuja elukoita. Mutta me rakastamme niitä. Aina sydämissä. Katsos Tuomas, taivaalla on pilviä. Tiedätkö mistä Suomen sinivalkoisen liput värit tulevat? En tiedä. No, ne tulevat noista kauniista pilvistä ja upean sinisestä taivaasta. Tiedätkö, pilvet syntyvät maan ilmakehässä vesihöyryn tiivistyessä hyvin pieniksi pisaroiksi ja härmistyessä jääkiteiksi tiivistymisydimen pinnalle. Koska pisarat ja jääkiteet ovat niin pieniä, ne pystyvät leijumaan ilmavirtausten kantamina kuin pöly. Alkaa olla jo myöhään. Näin on, mutta oli harvinaisen maukas 53-60 senttimetriä pitkä Phasanius colchicus. Kyllä, mutta otatko vielä tuo siiven? Jospa jätetään se huomiseen. No, hyvä on. Öitä. Ei. Katsos, munniharppu. Kyllä munniharppu on hieno ja perinteinen soitin. Tuomas kuules, kun minullakin on tämä rumpu, niin eiköhän heitetä pienet raukit menemään. Kyllä vain. Tämä kertoo mehiläisestä. Mehiläinen hieno eläin, kaikkialle lentää. Mehiläinen menee sinne, minne vain. Sillä se lehottaa. Musta tuntuu, että pitäisi sittenkin suunnitella vähän.